tervetuloa taas tsekkaan urheilukuvaajien kanssa urheilukuvia. No, kivoja uusia ruutuja tullut. Ja ei muuta kuin lähdetään eteenpäin. Jees. Pitkästä aikaa näköjään saatu yleisurheilukuva. Ja on ihan kiva kolmiloikkaaja, voisin sanoa tästä. Joo, on, koska toi viiva tulee hirveän takaa. Kyllä. Me ollaan ihan asiantuntijoita tämän asian suhteen. Ja on hyvä liikkeen tuntu on kuvassa. Toi Letti tuolla takana tekee tommosen kivan, että ollaan, ja sitten kanssa toi, että on ilmassa. Ja joku voisi sanoa, että vähän haittaa, että toi käsi peittää kasvoja, mutta mun mielestä se tekee aivan kivan efektin tähän, kun toi toinen silmä kumminkin katsoo tuolta kämmenen. Joo, siis se antaa, ja sulla on kuitenkin selkeästi semmoinen katsekontakti siinä. On. Ja tässä on nyt se, mistä puhuttiin yhdessä jaksossa siitä kuvasta. Joo. Aitajuoksijakuvasta. Eikä nyt kun otetaan edestäpäin. Joo. Niin tästä tulee paljon intensiivisempi. Paljon intensiivisempi. On vaikka tässäkin nyt taustalla on vaikka mitä, mutta ne on onneksi jo niin pitkällä tuolla, että ne katoo aika hyvin tonne pokeihin, vaikka kyllä se niinku aavistuksen mua häiritsee. Joo, on. Mutta siis kyllä joo. tässä silti niin vahvasti se fokus keskittyy tähän urheilijaan. On. Ja ei voi silleen, niin kuin, ja syväterveysalue hyvin kameran autofokus seuraa. Ei voi sanoa siitä. Ja eipä tässä, tää on ihan kiva veto, että ehkä just silleen, että olisi kiva ollut nähdä, että siinä vaiheessa kun olisi niin kuin toisinpäin, että toi vasen käsi olisikin takana ja oikein edessä, että näkyisikö sitten koko kasvot ja minkälainen ruutu se olisi. Mutta tää on hyvin, mun mielestä tää on hyvin semmonen, en mä tiedä onko mulla joku väärä käsitys, mutta tää olisi mun mielestä hyvin semmonen ruutu, mitä monesti on, jos ei käsiä tuossa ei, mutta siis hyvin sen tyylinen, mitä näistä esimerkiksi kolmilokkaista on. Hyvin tommonen, se on se tohon saatu. Kyllä, että jos tässä lajissa on jotain kuvaussääntöjä, niin kyllä mä uskon, että tämä on hyvin pitkälti osuu niihin sääntöjen piiriin. On. No kyllä mä luulen, että tää on semmonen, että se tuohon kohtaan, tuohon viimeiselle ponnistukselle. Näinpä. Pistetään, ladataan kaikki paukut. Kyllä, näyttää siltä. Hyvä ruutu. Hyvä ruutu. Okei. Nyt me nostetaan jotain. Mikä toi on? Mitä me nostetaan? Hei, kerro, mikä pyssy toi on? Mä en tiedä. Tunnustan. Ei ole mikään yllätys, että sä et tiedä. Ei, siis toi on, käsittääkseni tuo on 20 tai nuorten mestaruus. Okei. Pokaali, tommonen kypärä. Okei. Siinä on tullut voitto. Joo, siinä on finaali voitettu. Ja on hyvät fiilarit kaikilla tässä näin. Se, että ehkä mitä nyt itse olisin lähtenyt tekemään tämmöisellä ruudulla, niin lähdetään ottaa vähän turhia pois. Eli vedetään täältä. Katsotaan semmoinen sopiva kohta, että ei nyt hirveän rumasti pätkitä mitään. Mutta vedetään tämmönen leffamainen. Jälleen kerran päästään näihin leffarajauksiin. Mistä on ollut ennenkin. Näin on. Mutta jos nyt esimerkiksi miettii sitä, että jäi toi yksi käsi pois. Ei se haittaa mitään. Ei se haittaa mitään, kun se jäi pois siitä. Ja tuossa on nyt kaikki on tavallaan, sit tulee intensiivisempi, koska se on tiukkaan. Aivan. Ja se, että sitten olisi voinut vetää tuommoisella isommallakin rajauksella mun mielestä, jos nuo kaikki jalat olisi kokonaisina kuvassa, mitkä on tässä etualalla. Joo, se on ihan totta. Mutta koska siitä leikkaantuu jalkoja pois, niin sitä voi sitten saman tien pistää vähän tiukempaa pakettia. Kyllä. Mutta on hyvät ilmeet, pojat tykkää, on pitkä kausi takana ja voitettu. Ansaittu voitto. En sano, että menköön nyt, on se kyllä ansaittু. se noitten mielestä on ansaitttu voitto. On se ansaitttu voitto. Noitten mielestä on ansaitttu, ei se välttämättä vastustajan mielestä ole ansaitttu. Aivan. Mutta selkeästi siinä on iloa ja sitä... Kyllä, riemua ja muuta. Ja on kiva ajaa Helsinkiin kotia tosta tosiaan tommosen voiton jälkeen. Tää on juhlintaa ja tää voisi olla ihan hyvin, just ajattelee, että jos tällä joukkueella olisi omat vaikka Facebook-sivut tai jotkut muut, niin
kansikuvaksi. Ihan kansikuvamatsko. Ihan kansikuvamatsko, kyllä. Tai miksei vaikka lehteenkin. Joo. Tämmönen niin Mä kuin. paikallislehti kirjoittaa, niin Aivan. se näin semmoisen ihan täysin. Kyllä, menisi ihan täysin. Sä saat lähteä tällä. Ei, jos on kuvia kellunta, niin onko tästä kuviluistelua? Joukkueluistelu? Muodostelmaluistelu. Onko semmoinen? Okei, sitten tää on muodostelmaluistelua. Palautteet voi antaa. Joo, kertokaa, jos me ollaan ihan mettässä. Siis... Joo. Mä olisin tässä kohtaa toivonut, että tarkennus ei olisi tuolla takana, vaan tarkennus olisi tuossa kulmassa. Eli tarkennus olisi näissä. Joo, kyllä. Tässä on se, tässä on makeita ilmeitä ja se on tuollainen kulminaatiokohta. Kyllä. Siitä tulee eniten se olisi voinut tarkennus siinä. Ihan hyvin. Ja sitten tosiaan tuossa on just tuolla kolmanneksi viimeinen neito, niin on vähän tommonen jopa melkein, mulle tulee kärsivä ilme. Joo. Tommonen, että ja sitten se, että ikävästi leikkaantuu päälaki tuolla. Joo. Viimeisellä luistelijalla, joka on tuolla tarkennusalueella, niin se on vähän silleen just, että kun sitä, olisi ihan erinäköinen kuva, jos se päälaki olisi kokonaisena saatu tonne. Mutta siis sehän tää linjahan on tosi kiva, mikä tässä on. On, siis se tulee tommonen kiva. On, se on ihan totta. Mutta se tarkennus just tosiaan, että se olisi tossa jossain keskellä, missä on ne parhaat ilmeet. Niin se olisi ollut semmonen, että sit sitä olisi voinut vähän, no ei tätä on kyllä paha mennä rajaamaankaan just silleen, että joku ei leikkaannut pahasti tai muuta, kun he on noin kasassa. Niin on. Ja kuitenkin selkeästi siinä on kun ne on tolleen, että miten sä rajaat sitä, koska etualalla on täällä väkeä ja taka-alalla ja sitten suhteutat päitä, niin se on kuitenkin tavallaan semmoinen, että siinä on etäisyyttä, että miten sä rajaisit Mutta se, että ei nää haittaa, koska ne on epätarkkaa. Joo, ei ne on siellä. Jos se tarkennus olisi ollut täällä, niin tää ei haittaa sen niin, ei koska se ei olisi niin paljon. epätarkka. Kyllä. Se olisi epätarkka niin siellä, niin se ei olisi enää sitten semmonen. Toki en myöskään tiedä, jos siellä on joku tietty henkilö, joka on ollut tähtäimessä. Sitähän kuvasta kuvatekstiä ei ole, että jos siellä oli joku semmonen, mutta se, että mä olisin toivonut tohon sen tarkennuksen tuonne kulmaan. Aivan. Näin on. Että ja sitten just ehkä, että epäilen, että tässä on ehkä koitettu jotain tiettyä henkilöä kuvata, koska millejä on sen verran kuitenkin. Niin on koitettu hakea joku tietty. Joku tietty, että olisi siellä. Ja sitten olisiko ehkä just sitten, että olisi koittanut pitää hänet siinä ihan keskellä ruutua. Niin. Ja sitten niin kuin vaan katsoa, että missä kohti olisi sitten sillä, että antanut vaan laulaa sarjatulella ja katsoa, että missä kohti tulee semmoinen hyvä asetelma näiden kaikkien luistelijoiden kesken. Että sais sen oleelliset ihmiset, ketkä on siinä tarkennusalueella, niin kokonaisena kuvaa soveltuviin osiin. Ja sitten sehän on kumminkin sitten, kun ajattelee, että se etualalla ei ole skarppia, niin tämä etuala maastouttaa suurimman osan luistelijoiden jaloista tuolla takana. Niin sekään ei ole sitten silleen niin kuin haitannut siinä, että sen olisi voinut pätkästä sitten silleen jotenkin nätisti tuosta etualan kanssa, miten haluaa. Mutta tiedän sen verran, että on hankala laji kuvata. Joo, ei voin kuvitella, että ei, koska ne liikkuu tuolla ryhmässä, niin se, että sä, varsinkin jos sä haluat jotain tai joitain tiettyjä henkilöä kuvata siinä, niin ne on ne ruudut, missä ne näkyy, ne on ne ruudut, missä ne ei näy. Sä vois ja sehän on, että se pitäisi mennä vaan vakoilemaan nuo harjoitukset ja kaikki muut, että miten he liikkuu siinä jäällä ja kaikki muut tämmöistä, pistää itselleen mieleen ne tietyt kohdat. Niin, että tuossa kohtaa ne on näin. Joo, se on ihan totta. Hankala laji kuvata. On varmasti. Sama kuin voimistelu. Joo. Missä on ohjelmat, niin sun pitää tietää se ohjelma, ketä sä kuvaat, niin, että miten se menee. Missä kohtaa se, että se voi vaan niinku mennä sille ja katsoa, kyllä tätä joku ruutu tulee, mutta sitten tulee. Minkälainen tulee, niin. Näinpä.
edellisessä jaksossa. Vai sitä edellisessä? Joo. Oli se samantyylinen kuva. Tää on paljon rauhallisempi, kun siellä ei näy. Siinä näkyy se sinipäitäinen herra takana kokonaisuudessa. Tässä ei näy. Mun mielestä tää tulee sillä lailla rauhallisemmaksi. Eikö siihen keskittyy kaikki nyt tuohon eteniään? Täysin siinä eteniässä kiinni. On, kaikki. ja liikkeen tuntuu kivasti. Paikkana tää on siis kuvakulmaltaan, että on hyvin samanlainen kuva. On. Tässä on paljon samoja elementtejä. On. Mut kuten sanottu, tää toimii. Tää on huomattavasti parempi versio. On. Versio siitä kuvasta. Ja tässä on, vaikka nyt ehkä siinä sanotaan, että siinä edellisessä kuvassa oli just se, että se ehkä just hiusten asento ja jotkut muut tämmöiset asiat oli parempi. Joo. Mutta tässä on taas sitten kuva, jos ajattelee koko kuvaa, niin tämä on huomattavasti rauhallisempi. Ja tähänkin mä kyllä itse asiassa ihan röyhkeästi tarjoan leffatyylistä rajausta. Että otetaan kokonaan noi herrasmiehet tuolta taustalta pois. Niin tässä olisi joukkueen käyttöön jo semmoinen On. aika kiva veto, mitä voisi käyttää eri julkaisuissa tai muissa. Joo, kyllä. Ihan totta. Tää on siis, se muuttaa niin paljon, kun se rajat on pois tuosta, että se, kun se nyt kaikki oleellinen on tuossa, siellä ei ole tavallaan mitään häiriötekijöitä. Aivan. Vaikka ei ne ollut tuossa kuvassakaan niin isoja häiriötekijöitä, mutta sillä lailla, että siitä tulee sit pienillä asioilla niin iso vaikutus. Aivan. Ja sitten se, että jos vielä haluaa, niin tuossa on tuo yksi kenkä. En tiedä meneekö liian ahtaaksi, mutta miten se nyt ottaa? Niin, joo. Mutta kuitenkin siinä on hyvä ruutu. Ei se siis tosi hyvä ruutu. Joo, tää kaveri on kuvannut pesistä joskus ennenkin. Jaha, taas päästiin. No. Tässä on aika tiukka tilanne. Tää on tällainen kiva pesäkilpa. Kotipesää. Mut nyt tilanne on tullut tosi nopeasti. Ihan selkeästi seisaltaan otettu. On. Ja jos en nyt muista kenen kuvia nämä on, mutta jos on sama kaveri kuin äskeinen kuva, niin tässä on tosiaan tullut kiire. Joo, ei siis sen verran tuolla kohtaa seisoneena ja vastaavasti toisella puolella seisonena, niin sanotaan, että toi tulee aika äkkiä. Joo. Et siinä ei kyllä, siis siinä ei ole saumaa tiputtaa polvelle. Aivan, joo. Se on niiltä jaloilta, koska se tilanne tulee, toi on niin lähellä. Aivan. Niin lähellä, että mutta ihan siis joo. Siis sellainen tilannekuva. On. Tokihan siinä on se, että nyt ei niitä kasvoja ole. Ei ole hirveästi kasvua, että se on, mutta toi on varmasti tosiaan tullut niin nopeasti toi tilanne tuohon, että ei vaan parempaa reagointia ei ole pystynyt tekemään. Joo, ei siis se on. Ja kumminkin siinä on, näkyy kyllä sit just liikkeen tuntua ja muuta. On siis selkeästi niin kuin sillai, on niitä elementtejä siinä, mitä siinä pitää ollakin. Tähänkin ehkä olisi voinut sitä tiukempaa rajausta. Joo, ja sitten en tiedä, olisinko ehkä itse mennyt noin vahvalla vinjetoinnilla tämän kuvan kanssa. Vähän niin ja näin. Ja tosiaan, että en olisi ehkä itse olisin kanssa rajausta miettinyt vähän sen, että miten olisin rajannut kuvan. Mutta tosiaan, että tässä on hyviä elementtejä ja on tosi nopeasti tullut tilanne eteen. On. Ehdottomasti. Ole hyvä. Sitten ollaan jäällä sun alue. Tää on mun juttu ja mun aluetta. Jännä kuva. Hyvin staattinen, mutta silti pieni liikkeen tuntu tulee tuosta mekosta. On. Jännä kuva, että mitään muuta liikettä kuvassa ei silleen näy paitsi toi mekko. Ja silti siitä tulee semmoinen fiilis, että Kyllä. Tai sitten tulee semmoinen vähän sekava fiilis niin kuin tietyssä mielessä. Joo. Hyvällä tavalla. Että sitä joutuu katsomaan vähän eri tavalla sitä kuvaa. Ja
varmasti tämmöinen hyvin rauhallinen kuva siis siinä mielessä, että ei ole mitään semmoista häiritsevää elementtiä tässä kuvassa. Ja on semmoinen niin kuin, epäilisin, että hyvin klassinen taitoluistelukuva. Joo, mä sanoisin, että joo, varmasti ihan totta, että on semmoinen laista hirveän väärin. Mutta sillä sitten sommittelu on oikein kiva. On. Ja sen kautta tulee paljon. Ja on tommonen, just sen verran näkyy kasvoja, että näkyy, että keskittyminen ja tämmönen kevyt fyysinen suorite on päällä koko ajan. Intensiivinen hetki siinä. On. Nyt tarkkaan tiedossa kohteella, että mitä se on tekemässä. Aivan. Näin on. Niin kyllä mä tykkään. Tää on ihan mukavaa. Että On. Eikä tästä tulee taas se, että kun nyt ollaan niin tavallaan simppelin kuvan äärellä. Että tässä ei ole mitään häiritseviä tekijöitä, sommittelullisesti ok, keskeltä liikettä. Mitä sä voit tehdä paremmin? Joo, siis tää on hyvä kuva. Tää on hyvä kuva, on. Ja sitten just vielä, että otettu toi syväterävyys semmoiseksi, että saadaan tosiaan toi luistelija vaan tohon keskiöön tässä kuvassa. Ja se on aika mielenkiintoinen, että on kyllä ollut hitahko suljin aika noin mun mielestä, koska nämä liikkuu yleensä aika kovaa. Kuitenkin varsinkin ehkä tämmöisessä tilanteessa. On, kun siis se, että kun miettii että kun ne pyörii tai ne hyppiä, niin se tai liukuu. Se on nopeeta se liike. Aivan. Niin nyt on jotakin tommoseen, niin kuin, en tiedä onko se vetänyt stopin tohon ja heti siihen perään laukastu kamera, niin on saatu tommonen. Sitten tulee vielä toi mekon heilahdus ja muut. Mutta ei siis toimiva ruutu. On ruutu. Ihan toimiva. On. Kokkolalaista potkupalloa. On. Sun opinahjoskin lukee siellä. Kato, niin on. Joku joskus sanoi tosta, että pitää näkyä näitä kellonaikoja tuolla takana ja näin. Joku joskus sanoi, että se on hieno kuvissa, urheilukuvissa näkyy kellonaikoja. Tai siis noin tommosia, siellä näkyy kellonaikoja. Joo, mutta tässä kohtaa se tuo kyllä selkeästi, sä tiedät missä ollaan. Kyllä. Mutta toki tästä olisi saanut tiukemmankin rajauksen. Ois tosta alhaalta olisi voinut repiä pois vähän sen juttuja. Ja silleen vähän, tää on silleen vähän outo tää kuva. Tietysti mielestä se on hyvä actioni, noin 2 kaveria. Mut sitten toi yksi punavalkopaitainen lonni tuolla tsiikailee, että tapahtuuko täällä jotain. Pitääkö mun tehdä? Niin. Voinko me jatkaa vai pitääkö mun tehdä jotain? Joo. Näinpä. Niin mutta tossahan on, siis tää taisteluparihan on silleen ihan jees, että on hyvät ilmeet. Siis ja toi on, se nyt tietysti tuleekin varmaan automaattisesti mutta se tulee just semmoinen hyvin semmoinen klassinen semmoinen niin kuin jalkapallon tilannekuva pääpelistä. Niin sehän on monesti hyvin tonlainen. On se vähän kaveri tulla selkääkin tuossa. Ehkä aavistuksen. Semmoinen pieni tuskainen ilme tuolla toisella kaverilla on tuossa. Mutta joo, silleen, että en nyt tiedä tosiaan, että antaako toi tulostaulutusta mitään. Niin. Mitään sen järkevämpää, että jos sen olisi tosiaan niin kuin ihan vetänyt vaan jotenkin tosta noin. Koska toi yksi punavalkopaitainen kaveri on hankala hukata tuolta. On. Rajaamalla. Niin olisi tosiaan niin kuin keskittynyt siihen, mikä on oleellista. Niin en tiedä tosiaan, että onko tuolla tulosta olla sen suurempaa merkitystä. Katoin aukko, että onko tämä yrittäjälläkin automaatilla. Vähän on outo aukko. Että siinä mielessä, jos toi olisi jollain 2.8, niin tuo punapaitainen ei haittaisi yhtään mitään. Aivan, se voisi kadota vähän. Silloin saisi kyllä unohtaa tuon Kokkola-taulunkin. Joo, niin on. Se olisi ihan jo. Se olisi jotain punaista ja valkoista. Näin on. Mutta se, että silleen, että olisiko siinä ollut sitten
jonkunasteinen automatiikka, joka on valinnut tuollaisen En tiedä. sulina. en tiedä. Mutta se, että niin silloin olisi Tai sitten se on kuule, tiedätkö, tässä on ollut joku muuttuva-aukkonen putki käytössä. Joku 150-600. Aivan, Mm. totta. Ja se on heittänyt ton ihme aukkoarvon. Joo, totta. Mä ajattelin, että sillä, että jos se olisi niin se on kuitenkin noin vuodelta milliä. Joo, totta. Mä luulen, että se on semmonen Sigma joku. Joo, se on niitä. Tai sitten joku 8400 tai joku muu tämmöinen. Joku tämmönen niinku, joo. Mutta silloin olisi voinut saada tuossa syväterävyydellä, tuohon olisi voinut saada sitä erotusta noista takana, kun ne on kuitenkin sen verran tuossa takana. Periaatteessa siinä olisi voinut saada jo blurria niihin. Aivan. Mutta ei noilla aukkoarvoilla. Ei tuolla aukkoarvoilla, ei. Jaha, siinä oli meidän tämän viikon kuvat. Pistäkäähän meille kuvia lisää tulemaan, niin me höpistään pehmosia niiden äärellä. Ja yritetään oppia uusia lajeja. Näin on. Stay tuned.